aamupäivä alkaa noin parinkymmenen minuutin kuluttua. Naisten kiekkoheiton ja pituuspyyn. Miesten 100 metrin juoksuun osanottonsa varmistaneille. Alkueriä on 4. Ja ruotsalainen Oulun pyrintö. Kaija Mainio, Raak Vesa. Tiina Tuononen, Turun. Korkea Anne Pahlainen 48-56, Riitta Salo 45-52 ja Päivi-Hämeen korvi 44-12. Alkaa toinen heitä. Salin toinen kisypyö epäonnistui vuorossa Marianne Sorsa. Hän on tälle kesälle hypännyt tuloksen. Kilpailu jatkuu vuorossa Tiina Varjonen. Seuraavana korkeudessa Mikko Le- Viidennellä radalla Mirja Järvenpää.
Mäkipää, Kyröskoske Ponsi, E6, Sari Kaisinen, Jyväskylä, Kenttäurheilijan. Tämä. Tämä tässä. Ja yli! Ja yli! Ei saa.